Sitten illan pääaiheeseen, joka on työ. Tuo kiinalaisten lasten yleisin harrastus. Kyllä. Siis viime viikkoina Suomessa on taas puhuttu työstä ja varsinkin siitä, että ollaanko me suomalaiset tarpeeksi ahkeria. Suomessa on Euroopan lyhin työviikko, väittää Evan tuore selvitys. Elinkeinoelämän valtuuskunnan vertailu perustuu Eurostatin työaikatilastoon. Vertailun mukaan kokoaikatyötä tekevän suomalaisen työviikko on 2 tuntia lyhyempi kuin EU-maissa keskimäärin, eli noin 38,5 tuntia. 38,5, siis huomaatko muuten, miten tuossa kaaviossa Suomen tunnit on tuollainen pieni nysä ja Kreikan vajaa 43 tuntia näyttää tuollaiselta 10-kertaiselta möntiltä. Mutta sehän johtuu vaan siitä, että tuo kaavio alkaa 37. Siis tuosta pitäisi kyllä myöntää sellainen vuoden syyllistävin pylväsdiagrammipalkinto. Koska kyllähän siis sekin fakta, että suomalaisilla miehillä on keskimäärin vaan 2 milliä pitempi penis kuin espanjalaisilla, saadaan näyttämään tältä, kun se taulukko laitetaan alkamaan sopivasta kohdasta. Mutta tämä uutinen lyhyestä työviikosta perustui siis Elinkeinoelämän valtuuston eli Evan julkaisuun nimeltä Euroopan lyhyin työviikko, joka perustuu Eurostatin tilastoihin, jonka mukaan todellakin suomalaisten kokoaikaisten työntekijöiden työviikko on Euroopan lyhyin. Mutta jos tähän ottaa mukaan myös osa-aikaiset, eli kaikki työtä tekevät, niin Suomi on aika lähellä Euroopan keskikastia. Mutta silti Evan raportin nimi oli Euroopan lyhyin työviikko. Koska nimi Euroopan lyhyin työviikko, jos lasketaan vaan kokoaikaisesti ja jätetään huomioimatta osa-aikaisesti, ei mahdu siihen kanteen. Ja tämän lisäksi Evan raportti siis perustuu Eurostatin tilastoihin. Mutta jos tarkastellaan OECDn tilastoja, Suomen työaika onkin Länsi-Euroopan pisimpiä. Mutta koska tällaisen ristiriidan avaaminen ei mahdu otsikkoon, niin Elinkeinoelämän valtuuston viesti meni mediassa läpi ihan sellaisenaan. Esimerkiksi Yle kertoi, että Suomessa on Euroopan lyhyin työviikko. Kauppalehti muotoili asian niin, että Suomessa on Euroopan lyhyin työviikko. Ja Ilta-Sanat heittäytyi suorastaan luovaksi ja kirjoitti, että suomalaiset tekevät Euroopan lyhyintä työviikkoa. Siis, mutta mielenkiintoista tässä on se, että Elinkeinoelämän taholta tätä viestiä on toistettu jatkuvasti. Esimerkiksi Elinkeinoelämän valtuuskunta julkaisi tämän saman tiedon jo elokuussa. Ja siitä, että suomalaiset on laiskoja ja että ahkeruus on pelkkä myytti, sitähän on hoettu talouseltin suulla jo pitkään. No se myytti elää. Tosiasia on se, että jos työntekoa mitataan koko elämän työpanoksella, niin suomalaisia vähemmän työtä tekeviä lienee maailmassa vain norjalaiset. Norjalaiset? No kattokaa nyt, miten huonosti Norjalla menee. Siis varsinainen kehitysmaa, hyvä jos turskaa jaksavat nostaa. Mut siis Varhuushan on hokenut tätä koko ajan. Se sanoton saman jo maaliskuussa ja itse asiassa jo vuonna 2010. Siis Varhuushan on vähän niin kuin elinkeinoelämän hipsteri. Se on alkanut haukkua duunareita jo ennen kuin siitä tuli muotia. Mut sitä, että suomalaiset tekee liian vähän duunia, niin sitä on rummutettu tietenkin siksi, että me oltaisiin valmiita tekemään lisää työtunteja ilman, että meille maksettaisiin siitä lisää palkkaa. Ja tämän lisäksi elinkeinoelämän taholta on haukuttu maanrakoon kaikki, mikä viittaisi vähänkään siihen, että tehtäisiin vähän vähemmän töitä. Esimerkiksi kun downshiftaus, eli työajan vapaaehtoinen lyhentäminen, tuli muotiin tuossa muutama vuosi sitten, niin silloin Elinkeinoelämän valtuuskunnan pomo Matti Apunen tyrmäsi sen sanomalla, että downshiftaus on perimmiltään itsekäs ajattelutapa, ja downshiftaaja ei näe, että hänen lisäkseen yritykselläkin on tarpeet. Kyllä, nimenomaan, yritykselläkin on tarpeet. Ja meidän itsekkäiden suomalaisten pitäisi ehkä tehdä enemmän töitä niiden eteen, joiden tarpeita me ollaan jo pitkään tällä laiskuudella laiminlyöneet. Jouluna on aikaa ilolle ja perheelle, mutta juhlan keskellä moni meistä unohtaa suuryritysten tarpeet. Osallistumalla Hyvä joulumieli elinkeinoelämälle keräykseen sinä voit auttaa. Lahjoittamalla vain tunnin työaikaa viikossa varmistat, että elinkeinoelämä saa tänäkin jouluna reilut osingot, kelvollisen pullon konjakkia sekä mieltä piristävän Björn Nallen. Anna hyvä mieli elinkeinoelämälle joulukeräys ja autat niitä, joilla on omasta mielestään kaikkein vaikeinta.